naiset ja herrat. 10 vuotta jää edelleen pohjalla. Jos tämä onnistuu, niin meistä voi tulla oikeita näyttelijöitä, menestyviä näyttelijöitä. Max ja Steve ovat täällä, vihdoinkin! Minä en pukeudu naiseksi. Ikinä. En harrasta. Näkisit minua tuolla. Tioelällä. Se on kokonaan toinen sukupuoli. Päivää, oi kurra! Oi miten ihanaa on kantautua rakkaan sukunsa helmaan. Mutta oletko ottanut huomioon, että nyt sinun on jaettava perintösi? No totta kai! 3 miljoonan sijaan saat vaan 1 000 000. Katso minua. Minulla on siivet. Ollaanko jossain karhumesikamme keijukaisten maassa? Hän täytyy estää. Estää? Mitä nyt taas? Ei se minä voi nähdä mennä. Suutelimme, niin minä ajattelin sinua.